Ja oikein paljon tervetuloa taas uuden videon pariin. Ja nyt sitten tällä kertaa, niin kuin lupailinkin, niin tämmöinen pieni video Petromax voimavalolyhdyn käytöstä ja toiminnasta. Eli tämä on niin semmoiselta ajalta, kun vielä sähköt oli melko harvinainen asia. Ja öljylampujahan on ollut jo vaikka kuinka kauan, niin ihan vuosituhansia varmaan käytännössä. Mutta tämä on sitten niin voimavalolyhty ja tässä niin polttoaineena toimii se sama, mikä öljylampussakin, joka valopetrooli, mutta tässä niin kuin, tämän tekniikan avulla, mikä tässä on, niin se kaasuuntuu sitten se valopetrooli ja tämä sitten tuottaa tosi kirkasta valoa. Ja tuossa nyt esivalmistuna tein jo semmoisen homman, että kun näkyy tuommoinen nyssäkkä tuolla, tuommoinen vähän niin kuin talipallopussin näköinen tuommoinen, niin se on tämän Petromaxin hehkusukka, eli sydän sitten, mikä alkaa valamaan kirkkaana sitten. Ja tämä on nyt tosiaan ihan uusi sukka, asensin just tuohon. Ja se on sitten ekan käytön jälkeen tosi hauras, että jos siihen koskee, niin helposti se sitten hajoaa käsiin, että niitä kannattaa sitten olla varastossa enemmänkin. Ja ne on tosiaan tämmöisiä sitten, ja se sitten sidotaan tuonne suuttimen päähän. Ja mä en ihan tiedä, onko se nyt ihan oikeaoppisesti edes tuonne laitettu, niin siis kyllä se siellä niin paikoillaan ja näin, mutta tärkeintä on, että siihen ei jää mitään lankoja sitten roikkumaan, kun se solmii, että se lanka saattaa sitten puhkaista reijän tuohon hehkusukkaan. Mutta jatketaan sitten, eli tästä niin näistä osista, mitä tässä on. Niin tässä on nyt ensimmäisenä tämä, niin se on tuo pääventtiili. Se on kiinni ja aloittaa sitä olla kiinni, eli nuoli on ylöspäin. Ja tosiaan esivalmisteluna mä oon myös täyttänyt tätä jo vähän valopetroolilla, eli tämä säiliö alhaalla, niin sinne laitetaan valopetroolia ja ihan täyteen ei saa laittaa, kun sinne pitää sitten pumpata painetta ja paineen pumppaaminen tapahtuu sitten tästä. Eli näin pumpataan ja se nyt, no en nyt ihan tarkkaan nyt muista kuinka paljon sitä painettaa, mutta se kyllä se vielä netistä löytyy. Ja uudemmissa Petromaxeissa ja näissä kaasuvaloissa on painemittarikki sitten, mutta tässä alussa pitää pumpata sitten painetta ja tosiaan ennen kuin aloittaa sen, niin varmistaa, että tämä ruuvi, mistä sitten päästetään paineet sammuttaessa, niin se pitää olla kiinni sitten. Kiinnihän se onkin. Ja sitten tämä niin sytytys tapahtuu niin, että tuolla näkyy tuommoinen kuppi tuolla sisällä, jos nyt tuosta näette tuossa, niin se täytetään sinolilla ja sitten se sinoli sytytetään tulitikulla tuosta aukosta, mikä tuossa on. Niin sen sinolin avulla, kun sitä syntyy liekki, niin tämä putki, mikä menee tuolla sisällä, tuo tumma tuo hehkusukan vieressä, niin se esilämmitetään ja sitten kun se on lämmennyt, niin avataan tämä pääventtiili, eli se alkaa syöttämään sitten sitä kaasuutunutta polttoainetta sitten tuosta putken läpi ja tuota yläkautta sitten ja tuonne sukkaan ja sitten tuo sukka syttyy siitä. Koitan nyt parhaani mukaan selostaa tämän toiminnan, mutta voi olla, että jotakin jää sanomattakin, mutta kuitenkin kyllähän näihin löytyy netistäkin ihan käyttöohjeet sitten, että tehdään nyt sitten tämmöinen pieni käyttövideo nyt sitten, mutta seuraavana vaiheena olisi nyt sitten se esilämmittäminen ja sytyttäminen, niin se kannattaa tehdä pihalla sitten ja tasaisella alustalla, kun se, että tästä saattaa liekkiä lyödä pihallekin, niin ihan varmuuden vuoksi kannattaa nyt mennä pihalle. Ja muutenkin tämä ei ole mikään lelu, siis tämmöinen voimavalolyhty, eli sen käyttö pitää opetella perusteellisesti ja sitä ei saa jättää yksinänsä sitten mihinkään, että se kyllä palaa pitkään ja siihen pitää aina sitä välillä pumpata painetta lisää tuosta, että se sitten palaa kirkkaasti. Mutta siirrytään nyt sinne pihalle sitten. No niin, eli mä sain nyt sitten tuon kupin tuolta täytettyä sinolilla ja
painetta on pumpattu ja kaikki osat on kansi on kiinni ja ruuvit on kiinni ja täällä on tämä pääventtiili on kiinni, nuoli on ylöspäin ja sitten täältä takaa se ruuvi, niin se on kiinni. Niin otetaan tuosta tulitikku sitten. Ja tässä kannattaakin olla sitten pitkiä tulitikkuja, että pääsee tuosta aukosta. Sitten sytytetään tuo sinoli. Noin, se syttyi. Eli tuo sinoli, mikä tuolla nyt sitten on, niin aletaan palaa niin loppuun asti sillä, että siellä vielä just on sitä nestettä. Ja sitten kun se on niin loppumassa se neste ja liekki hiipuu, niin tästä avataan sitten tämä pääventtiili ja sitten sen pitäisi tuo sydämeen siitä sitten syttyä. Mutta hetki tässä nyt sitten tarvii odotella. Ja mä täältä ulkoa sammuttelinkin jo valmiiksi kaikki pihavalot, että mulla on nyt ottavalo vaan sitten sitä vähän himmeämmälle ottavalo vaan, että nähdään sitten, että kuinka kirkkaasti se syttyy kun se syttyy. Niin kuin tuosta näette, niin tuo sukka alkaa jo muuttua tuommoiseksi palaneen näköiseksi. Eli se tosiaan, niin tämän ekan käytön jälkeen, niin sitä voi ihan käyttää siis niin kauan kuin se vaan on niin kuin ehjä. Mutta jos tätä niin kuin purkaa ja siihen osuu sormet, niin se todennäköisesti hajoaa käsiin sitten, että uutta sydäntä sitten sen jälkeen. Mutta kun varovasti käsittelee, niin aika pitkään se kyllä kestää, mutta hauras siitä tulee. Ja esilämmittely tässä ihan rauhassa saa jatkua sitten vielä, että siinä tuo pilli pitää olla lämmin sitten siinä kohtaa, kun se lähtee se kaasuuntunut valopetrooli tämä avaamalla niin tuonne ylöspäin. No niin, sukka alkaa olemaan jo aika tommonen kärähtäneen näköinen sitten, niin niinhän se kuuluu ollakin. Nestettä siellä on edelleen meillä, että annetaanpa sen siellä rauhassa palaa. No niin, ja siellä alkaa olemaan nesteet sitten aika vähissä, että saadaan kohta avata ja se ei sitten välttämättä aina riitäkään tuo yksi kupillinen sinolia esilämmityksessä oikein kylmä, mutta mä luulen, että tää saattaa riittää, että nyt alkaa hiipumaan, niin avataan ja näin. Sehän syttyy. Tuo on nyt. Noin. Ottavalonkin voi laittaa jo pois päältä, niin kuin näette, niin se on hyvin kirkas. En tiedä, onko tuo vähän jotenkin toispuoleisen näköinen tuo ehkusukka. Ehkä voi hiukan olla, mutta enpä usko, että se nyt tässä haittaa sitten. Mutta hyvin se siitä syttyy ja hyvin näyttää palavan. Niin tässä ulkona nyt ei ole mitään valaistusta tällä hetkellä muuta, niin aika hyvin se tässä valaisee. Niin voitaisiin mennä katsoa vähän, miten se tuolla sisällä valaisee sitten, että kun pistetään valot pois. Mutta siirrytäänpä sisälle. No niin, nyt tässä porstuassa sitten, ja tässä ei ole tosiaan mitään muita valoja nyt päällä, ja puhelimessakaan ei ole valaistusta käytössä, niin hyvin se tässä niin kuin valaisee, että on tässä kamerassakin aika hyvä valoteho, mutta ei tässä niin kuin mitenkään pimeätä ole, että näen ihan ympärilläni aika hyvin, että mitä tässä on ja näin. Mutta voitaisiin testata sitten vielä, että miltä tuolla pirtin puolella näyttää sitten tämä valo, että mennään vielä sinne. Ja tosiaan sitten niin kuin aina välillä tarvii tätä painetta pumpata lisää siihen. Se kannattaa olla tukevasti siinä pumpatessa tämä lamppu. Hiukan se on ehkä toispuoleinen tuo sukka, mutta mennään nyt tällä sitten.
No niin, ja sisällä ollaan, ja mä oon täällä nyt virittäytynyt oikein kunnon 1800-luvun tunnelmaa, että täällä on tuossa tuommoinen kynttilä palaa. Tuolla onkin patterituikku ja sitten täällä pari tuikkua, mutta tämmönen, että leiviuunissa on valkea ja valaistus tapahtuu nyt sitten tämän Petromaxin avulla, että voisin kuvitella, että jos niin olisi tilanne, että ei ole sähköjä, niin tämä niin valaisee oikein mukavasti tämä. Lasken sen tuohon. Niin valotehua siinä on kyllä. Kun mulla täällä alkuun, kun ei vielä sähköliittymää ollut, niin oli vaan noita öljylamppuja, niin se oli kyllä tosi hämärää sitten, että niin tämmönen yksi on jo paljon kirkkaampi mitä pari öljylamppua. Enkä mä tiedä, onko tää nyt niin kirkas, mitä se edes voisi olla, että se varmaan riippuu tuosta hehkusukasta ja sitten painetta siellä pitää tosiaan olla kanssa, että se syöttää sitä lisää polttoainetta sinne sitten, mutta hyvin se valaisee ja sähköttömissä mökkiolosuhteissa voisin kuvitella, että vallan passeli olla olemassa tämmöinen Petromaxi, tai sitten Tilley tai niitä muita valmistajia, mutta hyvä vehjähän tämä on. Ja tämä kyseinen mallihan on sitten tämmöinen ihan vanhempi saksalainen originelli, että en nyt ihan tarkkaan tiedä kuinka vanha, mutta ei ole mitään uustuotantoa missään tapauksessa. Että ehjä hyvä laitos tämä on, että ei sanottavaa. Ja tämä tosiaan siis tästä nyt, en muistinko jo sanoa, mutta kuumenee tosi paljon, että sitä ei sitten tankata kesken, että se pitää jäähtyä. Ja samaten tuo sukanvaihto, että jos sukka menee rikki tai jotain, niin se pitää sitten antaa jäähtyä. Tätä on todella kuuma ja se myös tuottaa lämpöä, niin kuin nyt jo huomaa tästä, että mukavasti lämpöä hehkuu ja Siinä on sitten myös semmoinen, että täytyy olla varmistettu siis korvausilmasta sitten, että tämä tässä palaa, niin tilaan tarvii tulla sitten myös korvausilmaa jostain, jos tämmöistä niin kuin täällä suljetussa tilassa pitkään polttaa, niin huolehtia siitä sitten, ja etenkin jos niitä useampi näitä, niin jonkinnäköistä ilmanvaihtoa sitten tarvii olla. Mutta joo, ihan siis näppäräoloinen tämä on. Ja tiedä, tuo sukka tuntuu jotenkin siltä, että se ei ole kovin laadukas, mutta en tiedä. Katsotaan, jos on aika jäykkä kyllä. Mut juu, tämmönen tällainen laitos on sitten Petromax voimavalolyhty. Kyllähän se tässä ympäristöä valaisee, niin kuin, että ei tässä niin kuin missään pimeydessä tarvi olla. Voitaisiin taas siirtyä tuohon pihan puolelle sitten. No niin, ja sitten meillä onkin vielä viimeisenä tämä voimavalolyhdyn sammuttaminen sillä hallitusti. Eli sitten kun haluaa lopettaa polttamisen, niin täältä sitten tämä pääventtiili suljetaan tuo nuoli ylöspäin. Noin, se siitä sammuu ja sitten käännetään täältä ja täältä sitten päästetään ylimääräiset paineet pihalle. Tämmönen. Loppupeleissä aika yksinkertainen. Siinä se tekniikka on melko monimutkaista semmoiseen perusöljylampuun verrattuna, mutta tällä lailla kun opettelee, niin aika simppeliä kuitenkin sitten. Ja nehän on sitten vielä tosiaan ne nykyaikaiset tai voimavalolyhdyt, niin sillä lailla niissä on semmoinen töhöti esilämmitykseen ja sitten se painemittari ja näin tämmöisiä hienouksia, että helpompia vielä sitten käyttää, mutta tämmöinen vanhempikin on aika mukava ja näppärä ja semmoinen tekemisen meininkihän tässä on ihan niin kuin täysin.
toivottavasti nyt tämä lyhdy esittelyvideo oli semmoinen, että siitä oli jotain hyötyä ja sillä, että muistin sanoa kaiken hyödyllisen. Kyllä siellä joku varmaan sitten korjailee, jos jonkinnäköistä jäi sanomatta tai muuta, mutta näin. Opettelua se elämä on. Näiden kanssa en ole ihan mahdottomasti pelannut, että muutamia kertoja, mutta varmaan kyllä jatkossa sitten aina silloin tällöin tulee tätäkin käytettyä. Mutta juu, ei kai siinä. Kiitoksia kun viihdyitte seurassa taas tällä kertaa ja palaillaan sitten taas ensi jaksossa seuraaviin aiheisiin. Eli kiitoksia.